No oikein hyvää päivää. Mun nimi on Sipinen Antti, mä oon 21-vuotias mies Jyväskylästä ja tää on mun hakuvideo Tiimiakatemialla. Mä oon 22 keväällä valmistunut sähkö- ja automaatioasentajaksi, mutta mä huomasin heti valmistumisen jälkeen, että tää ei ole mulle oikea ala. Mä alkoi valmistumisen jälkeen kiinnostamaan yrittäjyys, myyminen ja sähkö vaan ei ollut mulle se oikea ala. Mä haluan rakentaa oman polkuni ja kehittää itseäni kohti yrittäjyyttä. Ja viime aikoina mä oon alkanut tuottamaan sisältöä sosiaalisiin medioihin sekä striimaamaan. Ja fun fact, mä olin 25 helmikuussa Winter Assemblyllä kutsuvieraana striimaamassa. Sisällöntuotanto ja striimaus onkin kehittänyt mun sosiaalisia taitoja todella paljon sekä edistänyt mun spontaaniutta jutella tuntemattomille ihmisille. Ja mä oon tosi helposti lähestyttävä ihminen, eli mulle voi tulla juttelemaan asiasta kuin asiasta ja eiköhän me sitä jotakin juttua saada aikaa. No sitten se itse pääpointti, eli minkä takia mä haen Tiimiakatemialle. Mä kuulin Tiimiakatemiasta noin vuosi sitten mun kaverilta, otin selvää mikä se on, ja se onkin juuri sitä, mitä mä oon etsinyt. Mä haluan hakea Tiimiakatemialle, jotta mä pääsisin lähemmäksi mun unelmia ja tavoitteita, sekä mä haluaisin saada ympärilleni ihmisiä, joilla on samanlaiset tavoitteet kuin mulla. Olen pitkään jo haaveillut, että minusta tulisi yrittäjä, ja Tradenomin koulutus tulisi antamaan tukevan pohjan yrittäjyydelle. Mulla tulee paljon yritysideoita, mutta ne on aina vähän jäänyt kesken, koska mä en ole tiennyt tarpeeksi yrittäjyyden käytänteistä. Olen myös erittäin innokas tekemään mainos- kautta somevideoita, jos sellaisia tarvittaisiin, sillä siitä löytyy jo taustaa valmiiksi. Ja mä osaan myös englantia hyvin, joten kansainvälinen toiminta ei ole mitenkään ongelma minulle. No eli kaiken tämän monologin jälkeen mä kerron vielä lyhyesti, että miksi mut kannattaa valita. Mä oon motivoitunut, mä en ikinä jätä mitään kesken, mulla on aina uusia yritysideoita, pääsisin verkostoitumaan. Mä voisin hyödyntää somen käyttöä markkinoinnissa, koska se on nykyään todella tärkeää. Mulla on oikea asenne. Mä oon tarpeeksi rohkea heittämään uusiin asioihin ja menemään mukavuusalueiden ulkopuolelle. Mä en pelkää mokia, sillä niistä opitaan ja mä uskallan yrittää.